No niin, Teepu Lumati tästä taas terve. Teepu, kun klubi telautui katsellaan parhaillaan. Meillä on seuraavaksi kiinalaista tämmöistä niin sanottua tummaa teetä. Eli se on tämmöinen tee, mikä sisältää niinku puerteet esimerkiksi. Ja taas semmoista anchaa, ja se kuuluu, niinku, ajatellaan usein, että se kuuluu tähän samaan kategoriaan, mutta tämä on itse asiassa semmoinen tee, mikä on aika vaikea luokitella. Ja jos mä tuossa näytän, niin tulee siis tosiaan tämmöisissä koreissa, ja musta tuntuu, että meillä on joskus ollut tässä klubissa, ehkä yhden kerran on ollut tätä anchaa, ja siitä on jo jonkin verran aikaa, eli tämän näköinen. Eli nyt tämä on tämmöinen, mikä on 500-grammaisessa korissa, ja näyttää tämmöiseltä, eli bambus valmistettu kori, ja sitten siinä on sisällä bambulehteä, ja se T-materiaali on pakattu siihen bambulehteen sisälle kosteena, ja se on puristettu. Ja mä voin tuosta näyttää tuosta vähän lähikameraa, miltä se näyttää. Eli tuossa tosiaan näkyy toi lehtimatsku, tuossa, mihin se on niinku pakattu se T-lehti sitten, ja sitten on tuommoinen bambusta valmistettu käsitön tehty kori. Ja tämä on nyt 500 grammaa tämä koko määrä, ja eli Ancha on tämän nimi. Ja tästä tulee nyt muuten kuva, että kenellä Teepu-klubista tämä tulee tässä kuussa. Ja jos mä tästä hiukan kerron, niin tämä on sellainen tee, mitä on joitain vuosisatoja ilmeisesti jo valmistettu. Tarkalleen ei tiedetä, kuin vanha tyyli tämä on. Ja tämä on nyt sitten herätetty vähän niin kuin henkiä uudestaan tuossa 80-90-luvulla. Ja on ollut semmoista niin kuin vanhempaa tällaista teetä, ja se on vähän niin kuin löydetty jostain, ja sitten se on annettu niin kuin näytteeksi, että okei, tämmöistä teetä on niin kuin ollut, että jos tätä saisi uudestaan taas tuotettua, ja sitä, se on alkanut uudestaan se tuota tuossa 80-90-luvulla. Ja se tee on sellaista, että se poimitaan se alkutuotanto on vähän niin kuin vihreällä teellä, että se poimitaan ja sitten se kuivataan ja se rullataan tavallaan, että sitten tulee semmoinen niin kuin rullamainen lehti, mikä on vähän niin kuin vihreän teen tyylinen. Ja nyt sitten se on sitä raakateeta, sitten sen jälkeen se höyrytetään se lehti uudestaan, ja tämä on vähän sama kuin puerteet, kun puerteet puristetaan kakkuihin, niin vähän sama homma. Ja se höyrytetään ja sitten sit tulee pehmeet taas ja sitten sitä voidaan niin kuin sitten se on mahdollista sitten muokata tähän muotoa ja puristaa, kun se on kosteeta. Ja nyt sitten tässä itse asiassa hapetus on siltä, että se ei ole ihan niin kuin tässä alkutuotannossa, niin sen annetaan hapettua jonkin aikaa, mutta se ei ole mustaa teetä. Että se on vähän niin kuin vihreä teetä, mikä on niin kuin hapettunut jossain niin kuin vähän hiukan sinne mustanteen suuntaan. Eli tämä on jossain määrin voisi tavallaan laittaa uulongiin, koska tämä on osittain hapetettua. Mutta sitten, okei, sitten kun se on kostutettu, niin sitten se laitetaan tähän niin kuin tuohon lehteen sisälle ja tähän kori ja sitten puristetaan. Ja sitten nämä korit, ne sidotaan monta yhteen ja ne jätetään kuivumaan, että se lehtimateriaali on siinä kohtaa vielä kosteet ja samoin tämä kori on ihan niin kuin tuore vielä siinä vaiheessa. Ja sitten näitä koreja kokonaisena niitä paahdetaan hiilien päällä. Ja nyt sitten tässä, kun tässä on bambulehtä ja bambukori, niin totta kai tästä bambusta irtoaa siinä kuivutuksen aikaa siihen lehteen makua. Eli tämä on vähän semmoinen, niin kuin, että siinä tulee sitten siltä niin kuin muita makuelementtejä tähän teehen. Ja niin nyt sitten näitä voidaan sitten sen lisäksi iättää. Eli siinä tulee nyt sitten tumman teen, jälkifermentoidun teen piirteet tulee sitten esiin. Mun tässä nyt on yksi, mikä on näköjään hiukan avattu jo. Ja jos mä tuossa näytän, niin eli sitten nämä voidaan iättää. Nyt tämä tee, niin mä en itse asiassa tiedä, mikä vuosi tämä on tuotettu, mutta tämä on 3 vuotta vanhaa. Ja nyt tämä tuottaja, ne itse iättää näitä 3 vuotta, että se maku, se on aluksi on semmoinen nuori ja vähän semmoinen epätasapainoinen, ja sitten kun sitä antaa ikääntyä siinä niin kuin, se 3 vuotta, niin sitten se alkaa olla, niin kuin, ei se vielä kypsää, mutta se on tavallaan valmiiksi niin kuin juotavaksi, että siinä menee semmoinen oma aika, sitten vähän rauhoittuu se maku. Ja niin nyt sitten tämä tuottaja, niin tätä teitä ei tuoteta teollisesti suuriin määriin ollenkaan, vaan tämä on tämmöinen enemmän niin kuin tämmöinen pienien piirien tee tämä, eli tämä on melko harvinainen, ja tässä on nyt sattu olemaan tämä tiketti tältä tuottajalta, ja tämä on itse asiassa mun mielestä merkittävin tuottaja, kun tätä teitä tekee, eli mä voin tuosta näyttää vähän, että miltä toi lehtimateriaali näyttää, tässä vaikka vähän raasti rikon tätä lehtimateriaalia tai tätä bambua tästä hiukan, että näkyy sitten tuossa toi lehti, niin noin. Vaikka tuolta on tuosta vielä hiukan auki. Näin. Ja tuossa on nyt toi tiketti. Eli, tämä tuottaja, niin se on semmoinen kuin Sun Yishun nimeltään, ja se on mun mielestä niin kuin kaikista kuuluisin tuottaja, kun tätä teitä tekee. Niillä on aina tämmöinen tiketti, mikä näyttää vähän tällaiselta. Ja sitten tuossa näkyy nyt avattuna sitten, eli se on, näyttää ihan niin kuin mustalta teolta, mutta toki se on tuossa niin kuin puristetusmuodossa. Se on melko kiiltävää tai tuommoista kiiltävän mustaa ja hyvin tumman väristä. Ja sen näköistä. Ja näitä on erilaatuisia, eli tuossa lehdessä voi olla vaihteleva määrä niin kuin oksaa, että halvemmissa laadussa sitä oksaa vähän enemmän ja näin. Ja nyt niin
tässä on semmoinen homma, että meillä on tässä, YouTubessa on semmoinen niin puerteihin keskittyvä videosarja kuin Kiekkomaailma, niin meillä oli tässä ihan nyt vähän samoihin aikoihin, kun tämä video tulee ulos, niin meillä on ollut tästä teistä semmoinen versio, mikä on 2005 vuodelta. Nyt tämä on niin kuin, todennäköisesti jotain luokkaa 2015-2017-2018 tuotettu tämä, ja sitten siitä se 3 vuotta on jätetty. Ja niin mulla on tästä sitten siinä Kiekkomaailmassa on tässä toinen versio, mikä on tosiaan 2005 vuodelta, että se on niin kuin sit jo selkeästi niin kuin ikääntynyt jo jonkin verran. Mä tästä irrotan hiukan. Noin, mä sain mielestäni ihan hyvän määrän tohon, niin laitan tää tosta tohon sivuun. Ja nyt kun sitä on tosta irrotettu, niin se näkee, että se on vähän tommonen, niin se näyttää aika lailla mustautteelta, mutta siinä on, se on niin kuin osittain puristusmuodossa ja osittain niin kuin irtonaista. Semmosen näköistä. Näin. Ja sitten, okei. Okay. Ja laitetaan sitten tohon ja maistetaan. Eli nyt sitten tämän kanssa niin, ei tarvita ehkä ihan niin paljon tuota lehteä kuin puerin kanssa usein käytetään. Että tässä riittää, tai uulongin kanssa. Että tässä riittää. Tämä voi hauduttaa vähän lähemmäs sitä kuin mitä tehdään mustaa teetä. Eli vähän pienempi lehtimäärä. 100-asteinen vesi kyllä. Ja tämä on aika mielenkiintoinen tee sillä tavalla, että tässä on niin kuin on vihreänteen ja mustanteen piirteitä. Ja nyt sitten tämä tuotantoalue, eli tämä tulee siis Anhuin maakunnasta, se on just sitä alueet, mistä tulee sitä keemun mustaa teetä esimerkiksi. Ja tässä on niinku sen keemunin piirteet niinku jossain määrin ja semmoista havuisuutta. Ja sitten toisaalta, kun tässä on se tuotanto on taas, niinku tämä ei ole hapetettua, niin se tuotanto muistuttaa taas jossain määrin sen maakunnan vihreät teetä. Ja sitten siinä on se osittainen hapetus, eli se on vähän niinku uulongmainen, niin siinä tulee sitten sitä piirrettä. Ja sitten tuo iättäminen, niin saattaa tuoda siihen makuun jonkin verran. Sitten niin kuin noit tummia teelaatuja, niin kuin pueri muistuttavia juttuja. Nyt tosin tämä on hyvin nuori, että tässä sitä ei ole juurikaan. Ja mä teen tästä näin nopea huuhtelun tällä lehdellä, kun tämä on toi aika avoinainen toi pakkaus, niin ei ole, on ihan hyvä ehkä huudella hiukan, jos vaikka jotain tuosta bambusta on irronnut siihen vähän pölyä tai jotain muuta, niin voi tehdä tämmöisen pikaisen huuhtelun, jos haluaa. Et toki toi kuuma vesi sitten myös, niin kuin, että jos siinä nyt on jos jotain niin kuin steriloitavaa, niin toi kyllä tekee sen toi kuuma vesikin. Näin. Ja se, niin mulla oli siinä tosiaan siinä Kiekkomaailmassa se 2005 vuoden versio, niin siinä huomasi jo selvästi sen, että se oli ikääntynyttä jonkin verran, että se oli sellainen aika punertava. Ja nyt tämä on siltä mielenkiintoinen verrokki taas sit sille siinä suhteessa, että tässä niin, ei ole sitä ikääntyneisyyttä niin juurikaan, että tässä on enemmänkin tänteen maku niin nuorena. Ja nyt sitten, jos tätä sitten iätettäisiin 10-15 vuotta, niin sitten tämä alkaa niin tummenemaan tästä pikkuhiljaa, ja sitten siinä tulee vähän niin omat piirteensä sitten esiin siinä kohtaa, kun se on ikääntynyttä. Ja niin näin. Ja mä kattelen tästä vähän, että miten se tuossa hautuu. Niin. Joo, tässä on tämä väri. Siinä 2005 teessä niin se on semmoinen vähän niin kuin punertava, rusehtava. Ja tämä on tämmöinen enemmänkin tämmöinen oranssin kultaisen värinen tämä taas. Ja näitä on erilaatuisia, että toi lehtimateriaali voi olla aika oksasta. Tai sitten se voi olla, että se on ihan pientä lehteä ja silmuvaa. Ja nyt tämä laatu, niin tämä on itse asiassa, niin tämä ei ole niin kuin halvimpia laatuja, mutta tämä ei ole kalliin. Mä laitan, tämä on vähän tämmöinen keskitasoinen laatu tämä. Että tässä ei näy kauheasti mitään oksia, mutta tässä on, ja toi lehtikoko on vähän niin kuin keskikokoinen. Että tämä on ilmeisesti mun mielestä laatuvaihtelut vähän siitä jostain puolen välin kohdalta suurin piirtein. Noin, jos mä tuosta sitten kaadan. No nyt sen verran tuli tästäkin voimakkaampi haudutus, että jos on tuollainen niin kuin lämpimä oranssi tämä sävy, ja sitten iän kanssa menee siihen ruskeaseen ja punertavaan sitten vielä enemmän. Ja tämä on tosiaan kutkuttava tee siinä mielessä, kun tässä on semmoinen niin kuin vihreä ja mustan tee semmoinen niin kuin tasapainoilu, aika mielenkiintoinen. Ja sitten tässä tuoksu toi bambu myös ihan selvästi, että siinä on semmoinen tietty semmoinen niin kuin bambun tuoksu tässä, kun tämä myös tässä lehdessä sit sekä tässä teessä myös, koska se oli just se kuivaus on tehty siinä bambussa, ja sitten se lisäksi vielä ikääntyy tässä bambun sisällä, niin siitä tulee semmoinen oma sävynsä. Vähän semmoinen niin hiekkainen bambuinen sävy, semmoinen mineraalisen ja semmoinen kuivattu bambu, semmoinen sävy. Ja sitten siinä on hiukan semmoinen, ehkä se keemunin niin semmoinen punahedelmäisyys tulee hiukan. Siinä on vähän semmoinen niin kermainen piirre myös. Kokeillaan, jos näyttäisi hiukan lehteä, jos mä otan vaikka tuohon kanteen sen, niin tuossa lehdessä tosiaan näkyy sitten väreiltä, että siinä on ihan, se on vähän tämmöinen niin rusehtava, mutta siinä on hiukan vihertävää myös joukossa, että se ei ole niin kuin, siinä näkyy just noin, että tavallaan miten se tuotanto on niin tehty, niin aika tummaa, mutta siinä on itse asiassa vihertävyyt myös. Ja sitten taas se ei ole kovin punertava, että se punertava sävy, niin se olisi sitten se mustanteen sävy. Ja sitten toi haudutettu tee, niin se on ton näköistä, että se on tommoinen niin aika tumma oranssi nyt tässä kohtaa, että
Tietysti se on paljon kanssa tuosta voimakkuudestakin, että kuin sen hauduttaa, mutta sen näköistä. Ja aika tämmöinen tosiaan keskikokoinen lehti tässä. Että joo, se on aika mielenkiintoinen. Se, erityisesti se bambu on tässä kyseisessä laadussa aika sellainen selkeä sävy mun mielestä. Ja tässä aika myös sellainen kuivattu bambu tulee mieleen heti. Ja sitten tämmöistä puista sävyä. Ja sitten maussa, niin tämä on aika sellainen hyökkäävä. Että tässä kun on vielä nuorta, niin voisi sanoa, että tässä on tavallaan semmoista, niin kuin voisi sanoa, että kitkeryt niin kuin hiukan, mutta se on vähän sellainen, niin kuin, se on aika niin kuin iskevä ja voimakas maku heti alusta lähtien. Ja siinä on niin kuin, ne havuiset sävyt on siinä, ja semmoinen, se ei ole ihan savuinen, mutta siinä on semmoinen tietty mustanteen mielentuva, semmoinen niin kuin savun kautta havuisuuden yhdistelmä. Ja sitten jälkimaus, niin tulee mun mielestä enemmän se vihreyteen maku mieleen. Tämä on ei se nyt ihan vegetaalinen ole, mutta siinä on semmoinen tietty semmoinen, niin kuin, semmoinen niin kuin marjainen raikkaus tai sellainen. Ja semmoinen tosi niin kuin viinimäinen ja marjainen ja aika tyylikäs maku. Ja tämä on selvästi semmoinen tee, että niin kuin toi lehtimateriaali on niin kuin ollut vähän saman tyylinen, niin kuin, että se on aika voimakasta ollut silloin, kun se on tuotettu. Että tästä ei olisi oikeastaan voinut tehdä vihreät teetä, että on enemmänkin iskevyydeltä semmoinen niin kuin mustanteen tyylinen. Mutta toisaalta sitten taas toi voimakkuus niin tekee tähän just sen, että tässä on aika kiva tämmöinen niin kuin pitkä jälkimaku, missä on paljon sitten leijuu noita eri sävyjä, mitä tässä teessä on. Joo, tosi semmoinen niin kuin sanotaan niin kuin se on hyvin monikasvoinen tee, missä on paljon eri puolia ja on myös aika mielenkiintoinen tarina sit myös. Okei, semmoista tällä kertaa. Ei mitään, ensi kertaa. Samoin.